Saksan Mersu näkyy kuvassa. Niin. Kukkuu. Täytyy varmaan jatkaa lennossa. Niin voihan mä yhdistellä niitä leikkeitä kyllä. No jatketaan tästä. Joo. Onko sitä kuvaksi tänne? Kuva. Eli aiheenahan on parkkitutkien asennus. Joo. Ja noin, mitäs tää nyt on? 43,5 senttiä. On sopiva etäisyys. Aha, toi oli väärä. Toista. 43, niin mistä? 43,5 senttiä on tommonen merkki. Maastako? No ei, itse asiassa tää menee tässä linjassa suurin piirtein näin. Ja mistä tuo numero on tuohon keksitty? No se on etäisyys, sitten näiden keskinäinen etäisyys niin, että siinä on merkki kaikkiin. Tämä selvä. Ja täällä sitten on tämä taite näkyy täällä, niin tästä se on sitten halkaisijan verran mitä tarvitaan, riippuen parkkitutkasta. Täytyypä hakea parkkitutkaa. Gadget Man. Käyt sä nyt läpi sen sisään? Gadget Man. Parking sensor. Ja mitäs täältä löytyy? Asennusohjeet. Löytyykö sieltä mitään gizmoa? Gadget Man itse. Summeri. Johdot. Ja sitten ilmaisimia. 8 kappaletta. Voin vakuuttaa katsojat, että tämä kaikki kuvataan yhdellä otolla, eikä kameratrikkejä käytetä. Nämä on numeroitu D, A, C ja todennäköisesti B. No niin voisi olettaa. No niin. Olemme preparoineet auton valmiiksi. Etäisyydet ovat mitattu tähän, tähän, tähän ja tänne. Ja takana ei ole puskureissa mitään, mikä haittaisi toimintaa. On hyvä tarkistaa aina alapuolelta, joten alamme poraamaan. Jos akku kestää. Ja siitä kupiterällä. No niin, ensimmäinen reikä jo saatiinkin aikaan. Milläs palanen saadaan sieltä pois? Kätevästi. Ja seuraava. Rohkeasti vaan. Teippiä on hyvä käyttää siinä alla, niin. Onko toi bensaa, mikä sieltä vaan? Tää on diesel, se on varmaan dieseliä. Muistitko katsoa, ettei se tankki ollut just siinä? No jotainhan siellä on takana, mutta se ei haittaa, se on aika syvällä ja nämä on aika pienet nämä. Mähän olen tarkistuksen tehnyt. Sieltä tulee kohta käki kukkumaan. Kukkuu. No. Siinä on reijät. Kaiken pitäisi nyt näyttää kohtuu järkevältä. Joo, tämähän on ihan kuin ammattilaisen tekemä. Se on siinä. Ensimmäinen erä lopetetaan tähän. Part number 2. Eiku vaan. Mistä tää pannaan poikki? Punaisesta.